Tervet taas, hyvät seuraajat. Mitä te seuraajat olisitte mieltä sellaisesta jutusta? Ajattelin kysyä vaan näin, että jos joku kerta esimerkiksi tekin tällainen niin kuin palapeliin. Mä olen tosiaan tää pienenä saanut, joskus mä oon nää tehnyt, sitten tosiaan kyllä aikaa, varmaan sellainen yli 20 vuotta, mutta mitä olisitte siis mieltä, jos tekisin vaikka jossakin videossa yhden palapeliin? Siis jos seuraat on sitä mieltä, niin mä voin tehdä, mutta en mä tarvitse muuten tehdä. Jo, ei yhtään ole niin kuin kiinnostunut siihen suuntaan, että tekisin palapelin. Mutta sanotaan vaikka näin, jos mä aloittaisin, niin mä aloittaisin tällaisesta reunapalasta ja sitten hoitaa vaikka sitten seuraava. Minkälainen sitten on tollanen. Olisiko se olisiko he toi tossa? Eli menisikö toi pala siihen? Kokeillaan meneekö? Näin sitä siis aloitetaan sitten ja siis jatketaan, jos tosiaan löytyy tällaisia, niin kuin mitkä haluaa nähdä. Että teen palapeli ainakin yhden. Bat bulldog, eli paha bulldogki. Mä teen tällaisen pienen esittelyvideon mun vanhasta lelustani. Tää oli aikoinaan hieno silloin, kun sain. Ehkä hiukan pelottavakin. Tässä se nyt on sitten se paha bulldogki. Tää perustui siihen tää peli, et tolla aina niitä niinku otettiin ja niinku tossa kortissa on nyt niin kolme pittua alta sitten niitä luita ottaa. Ja tota no, jos tapahtui niin, että tämä niinku tää koira heräs, niin sä hävihin pelin. Että tää oli tosiaan todella hieno, kun itse oli noin pieni ja näin. Että tätä tuli aikoinaan pelattua paljon.